Sieltä tulee ensimmäinen hakka. Heiluta! Kyllä menee tuolla. Hakka! Mikä se on hiiri? Suora miehet! Liistäkää ja heiluttakaa ja vitsakaa! Ei tässä tuu mitään! Hiihdä Juho! Ja heiluta! Älä luottako näitä tosissaan. Hiihdä! Katsokaa ikkunaa! Katsokaa Heiluta! Jatkakaa vaan! Hiihdä ja heiluta! Hiihdä Jatkuu! Lisää ja heiluta ja hiihdä! Teresa hakkaa maahan joskus! Hiihtäkää ja heiluttakaa! Hei, tuuletusta! Suomi pääsi läpi! Suomi pääsi karsinnoista läpi! Ei mennä! Hei, jatkuu vielä! Ei me vielä lopetettu! Hiihdä! Menkää! Ja heiluta! Hiihdä! Hiihdä ja heiluta! Hiihdä! Arjavau! Hakkaa! Hakkaa! Kävelemään! Lyö! Vielä kaksi kierrosta vielä! Jaksaa! Sitten vaihdetaan suuntaa! Suurvaihda! Nyt! Hiihtäkää! Vaihdetaan suuntaa! Hiihdä! Ja heiluta! Hiihdä ja hiihdä ja hiihdä ja taas vaihto suuntaa! Hakka! Hiihdä! Hakka! Tulee lämminkin, kato! Pistetään vähän musiikkia. No niin, heittäkää ja hiihtäkää ja vittukaa ja... Mitä asiaa lähtee kävelemään? Et sinä poistuu julmilla alueella. Hiihtäkää! Vittokaa! Ei tässä tullut mitään! Me ei lopeteta ennen kuin kaikki vetää kunnolla! Heiluu siellä matkalla! Jos te ette tuuleta yhtään, mitä mahdollisuuksia Suomella voittaa mitalia? Kaikki heilunut täällä tohtiin! Tässä maali, ketä voittaa kultaa! Hiihdä! Kultaa! Heiluttakaa! Ei tässä tullut mitään! Me ei lopeteta ennen kuin te kaikki heilutatte! Ensin kun kaikki tekee, niin sitten lopettaa vasta. No niin, lähtee! Hiihdä! Heiluta! Heiluta! Vielä! Jatkuu! Heiluta! Okei, hei, saadaanko ottaa ihan mun mieleksi yksi kierros sitä toista? Voitteko se vielä klapit tonne? Sitten tehdään uusi jono. Joo. Tää on jono.
kuvastusta joo. Hyvä muistus musta. Hei, katsokaa heidän. Noniin, seuraava leikki. Ottakaa kädet tähän. Hankihypsyset! Katsokaa Juho! Ininä! Iniskää! Harkki, hanki! Iniskää! Noniin hei, mihin se unohtuu? Iniskää! Noniin, sitten voitte juoda sisälle. Tino, Mulle pää punainen. synnit. Oi saateli! Näkee tippuu. Jos 3 poikaa lähtee, sit kävelee tuolla. Aika seksikäs näkö hei. Saatte lampua. Tuolla saa kameraan kuvaa. Oot säkin aika seksikäs vielä. Sun menee keskellä naama, se on sininen viiru. Anteeks. Haluatko nähdä lisää? No, näytä. Voi seksipaa. Ketä tuolla? Siellä Patrik ja... Patrik ja muut kumppanit, iniskää tänne! Iniskää! Ketä ekan sisällä? Iniskää, iniskää! Ensimmäinen sisällä! Pitää inistää ja koittaa! Iniskää niinku hyttyset! Homoja! Inistää! Eiku iniskää! Inise! Matti inise! En niin. Inise. Inise, en inise!